Ukki mitä on? Sanoi Turin Mikko Leikkurille hei. Ei enää vitu lehtien. Haravointia. Hei lumitöitä maaliskuussa. Mut kun hän seisoi siinä muuttolaatikoitti kanssa, hän hitaasti taivaa. Voi helvetti, mä oikeesti mokasin tämän. Ei enää puutarha, mutta ei tilaa heller. 3 kerrosta ylös, vitut tästä koko muutasta. Hukki istuu siinä ja tuolissa, joka jotenkin vulkautui mukaan. Ja vihaa joka ikistä vitun. 4 metriä.